Kyllä, kyllä. Mökillä on. Ikkunanvaihtoon näppäsin pukuhuoneeseen. Ei se nyt ihan ollut näppäsy. Emä ähreiminen. Eilen aloitin ja nyt lopetin. Eli yötä oltiin ja uudessa sängyssä nukuttiin. Ei kato koskenaan aamulla selkeä. Tuolla se jo toinen yö tuossa uudessa sängyssä. Mutta ihan tyytyväinen on siihen, on niinku petari on pehmeä. Liian pehmeä minusta. Mutta ei silti, ei ole niinku, ei, no ei liian pehmeä, mutta se on vaan pehmeä. Illalla kävin pikkusen kalassakin, mutta en oikein päässyt vauhtiin, kun rupesi satamaan. Tulin pois, mutta en ollut kaukana, niin kun minä osasin odottaa, että saattaa sattua. Mutta nuo kaikuluotain vehkeet sain pelittämään, se oli niinku eka kerta. Kyllä toimii, että nyt ei muuta kuin hyvä keli sattuu, niin lähtee. Nyt tuuloo niin paljon, että enpä kehtä. Tuo kun on tuo live-luotain, niin ehdoton on olla taivasankkuri, sen nyt sen tajuaa, tai tajusin minä viime kesänä jo, mutta kun jonkun kalan pongoot sille, niin se häviää hetkessä niin kuin sitä, kun se ei sen vene pysy paikallaan. Se kiääntyy jonnekin päin, koko ajan kumminkin. Sitten sinä heität, no uistimen kerkii nähdään monesti, että sinne se vajuu ja sitten lähdet kelloomaan, niin sitten se häviää. Sitten se menee vituiksi. Tosi tyyntä pitää olla, tai sitten ajoo ankkuri, mutta ei se oikein, se tahtoo silti kiääntyä. Mutta kyllä se joskus onnistuu. Niin, tässä on nyt ikkuna vaihdettu. Paljon valoisempi tuli, vaikka ei se ole iso. Tuossa tuo ikkuna, mä tykkään tuosta ikkunatyypistä hirveästi, mutta mä en ymmärrä, miksi tässä on niin helvetin paksut nämä. Ja yhtä paksu on se karmikin. Sitä niin kuin pitää täyttää tuota listot tässä ihan hirveästi. Näyttää ihan hölmölle muuta. Muovia on itse asiassa nämä kaikki. Minä olen luullut, että tässä on jotain alumiinia. Nyt kävi niin, että kun minä isoisin tätä aukkoa alaspäin samalla lailla kuin saanassakin 2,5 senttiä, niin jostain syystä se ei nyt tässä riittänytkään. Se ei ihan mennyt tuo. Niin ajoin tuolla Makitan sirkkelillä tuo karmia, niin 0,5 senttiä poikkeen yläpuolelta, niin sitten se mahtui siihen. Joo, hankala oli panna urtsua sitten, kun tuota ei oikein sopinut mistään. Mutta on siellä kuitenkin. Urtsulla se on kiinni. Mutta tärkein asia olikin nyt tässä, niin tuo, nyt emäntä sanoi, että ei maalata vielä valakeeksi seiniä tästä. Että kun maalataan nyt nuo listotukset ja nämä listotukset harmoolla, sillä sauna harmoolla. Ja melko lailla samanlaista harmoota on tuo laminaatti, mikä tulloo tähän lattiaan. Niin katsotaan sen jälkeen sitten, että onko tämä tarpeeksi. Tai niinku sopivan näköinen tarvii, kun kattoahan myö ei maalattaisi. Tullut tästä liian äläyhä, mutta tänä aamuna käsiteltiin nämä lauteet sillä paraffiniöljyllä. Nythän nämä vasta hienot on nimittäin. Ai että. Sitähän voi varmaan vaikka kerran kesässä sätkiä uudestaan lisää. No tuonne on unohtuna laittaa minulta perille. Luutulla. Loppujen lopuksi tuo Vileda. Keittiö, tämmönen luutturätti juttu, niin sillä oli hyvä vedellä. Se ei imennyt liikoo sitä. Tai kun ei ollut liian iso se luuttu. Ja kiuassi oli aika hyvä, että eilen kylvettiin tietysti. Niin vielä pehmeämmät löydyt ehkä, kun tuo... Tähän tuli laatikollinen lisse ja tuo piippu on ummessa nyt. Tästä lämpii hyvin kiveen se piippu. Tämä putki lämmittää, mutta tieltä ei hirveästi lämpi. Mutta siitähän se vesi valluu ja muodostuu löylyksi sitten sinne, siellä missä se löytyy se kuuma kivi sitten. Oikein hyvä. Kyllä, kyllä. Hienosti tuo sävy muuttui kyllä tuossa lauteessa. Joo, kahdesti piti käydä saunassa. Että... Kyllä. Toivottavasti tuo savusauna ei jäänyt ihan käyttämättä, tuli sen verran hyvää tuosta. Pikkusen aikaa katson tuossa telekkaria ja sitten rupen nukkumaan. Emäntä on kissan kanssa tuossa ulkona. Mukavaa oli tuo juttu, miten tuo kissa niin kuin viihtyy hyvin täällä. Meitä jännitti aika paljon tuua tänne. Se on nyt 3. kertaa, muistaakseni täällä. Se on tuntuu, se on paljon rennompi täällä mitä pihassa. Ja tänään pelkäsin, kun... Mutta ulkopuolen vuorilaatoja löin tuohon ikkunan ympärille niin kuin vasaralla ja oikealla naalallakin, niin että mitähän se kissa tuommoinen, ei se ollut välittänyt mitään.
liian hyvin vaan viihtyy tuolla takassa. Tuossa kun tultiin saunasta ensimmäistä kertaa tähän entenä, niin istui tuossa perkele noin klapien vieressä. Perse ihan tuhkassa. Joo. Aurinkoenergialla lattaillaan tuotakin perämoottoria. Täällä alkoi tämä satu. Mikä tämä nimi? Lumikki ja metsästä. Ei sitä muistakaan. Äsken just vilikkasi. Tuo telekkari, vanha paska ja vanha digiboksi, niin paljon virtoa, että oikeastaan mikään ei tiedä vielä suhteessa niin paljon kuin tuo. Mutta kyllä se virta riittää silti, ei sinne mitään. Joo. Eipä muuta. Lyhyt video tuli tästä. Heippa.